Joo, testataan näitä. Kuuluuko näillä kuuluu? Kyllä hyvin näyttää. Kokeilin äsken, pitäin pienen pätkän, niin kuuluu hyvin. Niin. Pistetään välillä tässä pyöräilyaihettakin vielä tässä. Pientä. En tiedä, toi raka. Niin. Täytyypäs siitäkin vielä. Esimerkki. Sä menet tuolta sitä pyörällä. Liikennevalosta. Niin. Sellainen kysymys, että kun sä menet liikennevalosta, sä et keri vihreä palaa. Mutta kun sä pääset sitten, sä justiin pääset siihen, että sä kerkeet menee sinne, kun vihreä palaa, niin ne rupeaa yhtäkkiä siinä, kun sä pääset jo sitten menee sinne, niin rupeaa yhtäkkiä vilkuttaa ne. Kyllähän sitten tietysti saa mennä suoraan läpi. Vai pitäisikö siihen keskikohdalle esimerkiksi jäädä sitten köllöttää siihen, seisoo siihen, niin kun se rupeaa vilkuttaa, niin ne valot. Niin jäädä siihen keskikohdalle pyörällä. Mä oon ainakin sitä mieltä, että mä en jää siihen. Mun puolesta saa ruveta vilkuttaa, kun mä pääsen ajoradalle, mä pääsen siihen. En mä arka takaisin enää palaa tuppaa pyörällä ja lähde takaisin sitten sinne. Vaan mä menen sitten, jos rupeaa vilkuttaa, niin mun puolesta saa sitten vaihtua punaiselle. Tästäkin on ollut vähän semmoista pikkasen ollut keskustelua, taka on ollut eri puolelta. Joo. Painallaan. Punaisella päin. Joo. Mitä mäkin on katsonut? Aika moni menee punaisella päin. On mennyt. Niin. Tällainen. Pitäisiköhän munkin ruveta testoilla, että mä mennään punaisella päin. Suoraan. Katsotaan vaan, että tuleeko autoja, niin mennään punaisia päin. Tänään. Mutta mä oon ajatellut, että enköhän mä mene vihreillä. Jos rupee vilkuttaa, niin rupee vilkuttaa. Mä menen silti. Mä en rupee siihen keskikohdalle jäämään kököttään, että juu, seistään sinne ja pällistellään siinä sitten, että aha, seistään siinä. Niin, ja jos on toi, jos on vielä toi peräkärry, toi preekun kärry perässä, niin se on hieno, että pitkä kärry siinä keskikohdalla sattuu menee sinne ajoradalle pieni. Auto töyttääkin päälle siihen, se on hienoa. Semmonen kapea tommonen joku seistä siinä. Mä joudun siirtelemään sen vinoisen kärrystä siitä. Joo. Punaisia päin. Tästäkin on ollut vähän semmoista pientä kuuluu vaan tätä tällaista. Tällainen. Ei muuta kuin mennään punaisia päin. Mutta kyllä mä menen vihreille. Niin, että tälläin. Ei muuta kuin mennään kevättä korjaan. Olkaa pyöräilykelit taas sitten. Ihmiset ottaa villarit alle ja katsellaan, kun painellaan punaisia päin. Ja näin. Se on moro.